Hyvä. Eli Steelers JSB, SPV, peli päättynyt. Steelers voitti numero 85. Nyt täällä on pressitilaisuudessa SPV:ltä valmentaja Tommi Koponen sekä pelaajista Tuomas Mustonen ja Steelersiltä valmentaja Jussi Sihmonen ja pelaajista Teemu Metsälä. Tuomas, pitkän tauon jälkeen taas peli. Miltä peli tuntui pelaajan näkökulmasta? Olihan se nyt vaikeaa, kuten tuo tulos näyttääkin. Että en mä tiedä mikään. Ekassa erässä meillä oli intoa kuin pikkulapsella, että juostiin kyllä ja tuntui, että saatiin vähän karvattukin, mutta palloinen peli sitten oli vähän mitä oli. Ja mitä pidemmän mentiin, niin kaveri pelasi niin järkevästi ja me ruvettiin sitten vaan palloa roiskimaan luukulle ja sitten se hajosi ihan totaalisesti meillä. Että osaksi voin sanoa, että ihan kaveri hyvyttää hienoa taktista pelaamista niiltä ja meidän Niko myös huonoutta, että ei me oltu nyt tämän tauon jälkeen valmis ollenkaan tähän peliin. Että huomenna onneksi tulee, nopeasti tulee uusi peli ja pakko ottaa tästä oppia ja parantaa huomenna ja voi koittaa hoitaa se sitten himo. Kiitos. Sitten Teemu, pitkästä aikaa 3 pistettä. Mitä tuossa tauon aikana tapahtui Steelersistä? Nyt oli joukkueella aika hyvän näköinen ilme. No, korjaan sen verran, että 2 pistettä, mutta No siis ei, ollaan pelattu saatu hyvin jengi ollut reeneissä ja tää viikko on ollut tosi hyvän näköistä joukkueella. Ja tosiaan tästä pelistä itsestään niin ehkä kauden ensimmäinen ehjä 60, että 3. eräkin puolustettiin pallolla jopa tosi fiksusti ja lopussa oltiin 5-6 vastaan, niin uhrauduttiin tosi hyvin ja kyllä täytyy sanoa, että Aaltosen Tomi oli tänään kyllä erinomainen kanssa tuolla luukulla, että sellaista. Hyvä, kiitos. Pelaajat, voi poistua. Kiitos, kiitos. Huomenna jatketaan. Joo, hyvä peli. No niin, ja sitten valmentajat. SPV-valmentaja Tommi Koponen. Erä alut oli ainakin ensimmäisessä toisessa erässä SPV-hallintaa, mutta lopputulos on kuitenkin 8-5. Mitkä asiat tuon lopputulokseen tänään vaikutti mielestäsi eniten? No joo, siis jos koko kuvaa katsoo, niin kyllähän Steelers oli joka osa-alueella nyt kokonaisuudessaan meitä tänään edellä, että pelasi pallolla paremmin ja puolusti paljon tasapainoisemmin ja halukkaammin ja sitten onnistui myös maalivahtipelissä tosi hyvin tänään. Ja vielä jos siihen lisää sen, että toi viimeistely, että kyllä siinä oli kotijoukkoja tänään ihan toisella tasolla kuin me, että siitä ne äkkiä tulee. Kiitos. Jussi Sihvonen, kuten tuossa jo pelaajat totesikin, niin huomenna on uusi peli, niin millä tämä ilme saadaan säilymään siihen huomiseenkin peliin? Kyllä mä veikkaan, että se säilyy siihen ihan silleen, että me ollaan 3 viikkoa tehty, tai reilu 3 viikkoa tosi paljon duunia ton eteen, että saadaan muokattua meidän mentaalipuolen tekemistä, ja kyllä mä oon uskonut kaiken aikaa, että joukkue pystyy pelaamaan, ja mun mielestä Teemu sanoi hyvin, että tänään oli mun mielestä ehjin 60 minuuttia, mitä ollaan tässä edes päästy pelaamaan, että paljon on tehty duunia tuossa tauon aikana ja kyllä se tänään onneksi näkyy kentällä. Että Aaltosen Tomi maalissa todella hyvä. Meidän ykköskenttä oli tänään hyvä. Ja kyllä silleen mä oon tyytyväinen koko joukkueeseen ja tietysti todella tyytyväinen tulokseen. Hyvä. Kiitos valmentajille. Pressitilaisuus oli tässä ja joukkueet kohtaavat tosiaan huomenna Suomen Cupin pelissä Seinäjoella.